Moikka! Mä koen jälleen kerran, että mun on niinku ihan pakko, että on niin tärkeä tämä rukous. Mä äsken julkaisin, siis että mun täytyy taas niinku suomentaa teille jotakin. Mä äsken julkaisin YouTube-yhteisön sivulla ja myös mun Facebookissa linkin tähän videoon. Ja mä liitän tämän saman videon nyt sitten vielä kerran tämän videon alle myöskin. Mutta tässä tämmönen nainen nimeltä Krista, niin hän oli kokenut, että hänen pitää tehdä tämä ja hän johdattaa meidät kaikki, jotka kuunnellaan, niin taivaan on niin kuin oikeussaleihin niin kuin se rukoukseen, että me mennään niin kuin yhdessä taivaan oikeussaleihin pyytämään Jumalalta oikeutta meidän asioihin ja tilanteisiin. Ja mä hiukan selitän tätä. Tässä on niin kuin kysymys sellaisesta, että jos meidän elämässä voi olla vaikka jotakin ikään kuin paikalleen jumittuneita tilanteita tai ikään kuin on tullut jotakin viivästystä meidän rukousvastauksiin tai yleensäkin tai jotakin semmoista kirousta meidän elämää ja varsinkin siis jo voi olla niin kuin näinkin, että ikään kuin että me ei olla tehty mitään niin kuin sinänsä niin kuin väärin, mutta jostakin kummallisesta syystä meidän elämässä vaikuttaa ikään kuin kirouksen tavoin jotakin, mikä estää ja me ollaan ihmetelty ehkä, että Jumala, että mitä että ollaanko me tehty jotakin, näin, tai sitten syy voi olla meissäkin tietysti, niin nyt me voidaan tässä niin kuin mennä yhdessä niin kuin sinne Jumalan oikeussaliin niin kuin tai Jumalan eteen ja rukouksessa. Ja ensinnäkin tietenkin totta kai on tärkeää pyytää anteeksi niitä omia syntejä ja katua niitä, mutta tässä on niin kuin huomattava just se, että tässä on kysymys nyt myöskin siitä, että me pyydetään anteeksi Jumalalta niitä syntejä, mitä toiset ihmiset on tehnyt meitä vastaan. Me pyydetään anteeksi heidän puolestaan. Me pyydetään anteeksi perheenjäsenten, perheen, suvun puolesta ja jopa niin kuin, ikään kuin suvussa niin kuin sinne Aadamin ja Eevaan asti, niin kuin, mitä on saattanut tulla sukukirouksiin johtuen siitä, että siellä on ollut ihmisiä sukulinjassa, jotka ei ole katunut ja pyytänyt Jumalalta anteeksi. Ja kun se pointti on se, että vihollinen on veljen syyttäjä, eli vihollinen syyttää meitä aina niin kuin meidän synneistä, niin se ikään kuin, mä ainakin nyt ymmärsin tämän käsitteen nyt näin, että ikään kuin sen tähden, jos toivottavasti mä oon nyt ymmärtänyt oikein, mutta näin mä ymmärsin tästä, että taivaan oikeussaleissa ikään kuin voi olla paljon semmoisia juttuja. Itse asiassa, hei, mun täytyykin rukoilla, mä unohdin rukoilla tähän alkuun. Pyhä Henki johdatassaan, mitä mä sanon, anna tähän Jeesuksen veren suoja tällä videolla ja mun ylle. Ja anna Jeesuksen veren suoja kaikkien niiden ihmisten ylle, jotka katsoo tämän videon. Ja viettää taas oikeille ihmisille oikea aika. Ja anna mulle oikeat selitykset ja oikeat sanat ja oikeat käännökset. Ja auta, ettei tule mitään häiriötekijöitä. Anna Jeesuksen veren suoja kaikilta häiriötekijöiltä. Ja jokainen asia, joka varallisi tautan on oleva tehoton, joka kimppusi, hyökkäsi, eteesi, kaatuu. Tämä on Herran palvelijan perintöosa minulta saatu, sanoo Herra. Isä, ota hallintavalta, Pyhä Henki, ota hallintavalta Jeesuksen nimessä, aamen. Joo, niin tosiaan, niin ja Jumala auta, että mun kännykkä kestää. Mä joudun katsoa tämän videon tästä mun toiselta kännykältä ja tää ei ole niin hyvä tää toinen kännykkä, niin Jumala anna Jeesuksen veren suoja myöskin sille. Niin joo, nyt mä palaan tähän, niin mä oon ainakin ymmärtänyt, että ikään kuin jos vihollinen syyttää meitä, tai hän voi syyttää myöskin niin kuin niitä ihmisiä, ketkä on tehnyt meille jotakin väärin, niin niitä. Että jos kuitenkin aina kun me ei olla kaduttu ja pyydetty anteeksi jotain syntejä, niin vihollinen pääsee niin kuin syyttämään meitä siellä niin kuin Jumalan edessä. Ja ikään kuin sitten, kunnes tavallaan se, näin mä ymmärsin ainakin tästä asiayhteydestä, että ennen kuin tämä asia on niin kuin ratkaistu, ennen kuin joku on pyytänyt anteeksi, että tulee Jeesuksen veri, joka puhdistaa näistä synneistä ja pyydetään anteeksi niitä syntejä, on ne sitten meidän omia tai toisten tekemiä meitä vastaan, niin ikään kuin se roikkuu se asia siellä. Tai ne tilanteet on niin kuin ikään kuin jähmettynyt paikoilleen. Ja siis tämä voi olla tilanne, ei tämä välttämättä aina, mutta kysy Jumalat, pyydä Jumalat vielä vahvistuksia. Mutta mä usko, että tästä on mitään haittaakaan, että tämän rukoilee. Ja mä uskon, että tässä on myös kysymys siitä, että mäkin kun mä äsken rukoilin tämän jo kertaalleen tässä, kun mä kuuntelin tämän videon, niin ei mulla ollut yhtään semmoinen olo, että vaikka hän rukoili näin, että minä kadun, kun hän käskee jossain kohtaa, että toistakaa tämä rukous mun perässä, niin hän sanoi esimerkiksi, että minä kadun
tätä ja tätä syntiä, niin ei mulla ollut yhtään semmoinen tunne, että mä olisin niin kuin katunut mitään. Mutta mä rukoilin kuitenkin, tai varsinkaan jos oli vaikka kysymys, että mä rukoilin toisten ihmisten syntien puolesta, mitä he on tehnyt. Mutta kun mä koen, että tämä on niin kuin tärkeä sen tähden, että ikään kuin kun me rukoillaan näin, niin Jumala voi päästää niin kuin meidät, jotka saatetaan olla niitä uhreja. Me saatetaan olla ihan viattomiakin tavallaan johonkin tiettyyn tilanteeseen. Mutta niin kuin se, että me päästään niin kuin vapaaksi. Me päästään vapaaksi niin kuin siitä, että ikään kuin ne toisten ihmisten tekemät synnit, ikään kuin ne on jättänyt jäljen meihin ja meidän elämään. Ja ne vieläkin vaikuttaa meidän elämässä. Ja meidän pitää tietysti myös parantua niistä haavoista, mitä ne toisten ihmisten tekemät synnit on meihin jättänyt. Mutta meidän täytyy myös antaa anteeksi niille meidän väärintekijöille ja pahantekijöille, ja me voidaan mennä Jumalan eteen, koska kuka tahansa voi mennä Jumalan eteen ja pyytää anteeksi, niin kuin, siis paitsi omia syntejä, niin myös toisten ihmisten syntejä. Niin ikään kuin tästä on niin kuin kysymys. Ja mä koin, että kyllä tässä jotakin on, koska yhdessä kohtaa tuossa, kun mä jo rukoilin, niin Jumala kosketti jotakin. Mä tunsin, että mun sydämessä tapahtui jotain. Mä aloin itkeä. Koska esimerkiksi monelle meistä voi olla semmoinen tilanne, että meidän suvussa on vaikka tapahtunut jotakin niin kuin menneiden sukupolvien, niin kuin, kun mennään taaksepäin, jotakin sieltä asti. Ja sitten sieltä on tullut ikään kuin semmoista sitä syntien seurausta, joka on jatkunut sukupolvi toisensa jälkeen tähän meidän päivään ja meidän elämään asti. Ja kun me pyydetään anteeksi, niin ikään kuin sieltä vapautuu jotakin. Ja mä uskon, että sieltä vapautuu, mä uskon itse kyllä, jos me kerta rukoillaan näin, niin sieltä vapautuu myöskin ne muut suvun jäsenet. Ei vaan me, vaan myöskin se koko muu suku, mikä on ollut sen jonkun henkilön syntien seurausten niin kuin sitoma tai ikään kuin kantanut sellaista tietynlaista kirousta omassa elämässään. Niin oikeasti mä koen, että tämä on vähän niin kuin pommi tämä rukous. Nyt mä alan nyt suomentaa, ja tämä on tosiaan tämän naisen nimi on Krista, ja tämän videon otsikko oli jotain tällaista, että rukoile kanssani ja että mennään yhdessä niin kuin tänne taivaalliseen oikeussaliin tai taivallisiin oikeussaleihin tai jotain tällaista. Tämän näköinen nainen. Ja mä alan nyt tässä, mä alan nyt suoraan niin kuin kääntää tässä nyt tätä, mitä hän sanoo. Ja rukoilla, ollaan tässä rukouksessa. Ja mä nyt toivottavasti ymmärrän kaikki sanat sitten. So, through the courts of heaven. Hey guys, it's Krista. I hope everybody is having an amazing day. Et hei kaverit, että olen Krista ja toivottavasti kaikilla on upea päivä. I feel like my camera is fogging up because it's so humid. Mä luulen, että mun kamera on aika sumuinen, koska on niin semmoinen kostea ilma. I just wanted to come on. I wanted to pray for everyone today. Mä halusin vaan tulla tähän linjoille ja mä halusin rukoilla niin kuin teidän kaikkien puolesta. So, I actually want to lead everybody through the courts. Eli itse asiassa mä haluan johtaa meidät kaikki sinne taivaalliseen oikeussaliin. So, through the courts of heaven in prayer. Niin kuin rukouksessa sinne Jumalan taivaalliseen oikeussaliin. That this morning that my husband and I felt like I should do. Ja me koettiin mun miehen kanssa tänä aamuna, että mun pitäisi tehdä tämä. And just to kind of share a little bit with that. Ja mä jaan tästä ensin jotakin hiukan. I did have an opportunity to pray for somebody who I've Et mulla oli niin kuin justiinsa tässä niin vähän aika sitten mahdollisuus rukoilla jonkun henkilön puolesta, to pray for so long. jonka puolesta mä olin jo tosi kauan halunnut rukoilla, ja vihdoinkin mä sain tilaisuuden siihen. With that person and really kind of dig deep into the things that I knew about that was in that person's past. Kun me siinä rukouksessa päästiin ikään kuin kaivautumaan syvälle siihen, mitä mä tiesin, että mitä tämän henkilön menneisyydessä oli niin kuin niihin asioihin. And bring those things forth in the courts. Ja että me tuotiin sitten niin kuin ne asiat sinne Jumalan oikeussaliin. For the just judge. Niin kuin oikeudenmukaisen tuomarin eteen. And to be able to get a ruling in her favor. Ja niin kuin että me voidaan pyytää häneltä sitä mielisuosiota. And I look back now, and if anybody kind of knows my testimony from before. Ja nyt kun mä katson taaksepäin, ja kun jos te olette nähnyt tai kuullut tämän mun todistuksen näillä mun videoilla,
you know, I've actually, every time I have an opportunity to actually really pray for somebody that's truly hurting. Et joka kerta, kun mulla on oikeasti mahdollisuus rukoilla jonkun sellaisen henkilön puolesta, joka oikeasti, johon sattuu tosi paljon. That is really needing a deliverance. Ja They're joka really todellakin needing niin kuin tarvii tosi paljon niin kuin sitä vapautusta. to be set free so they can Ja jotka tarvii sitä vapautusta. move forward. Että he Because voi niin kuin jatkaa eteenpäin elämässä. I understand what it's like Ja mä ymmärrän, millaista se on. to have so many legal rights pending against you. So many Niin, että kun tavallaan siellä on niin paljon sellaisia laillisia syytöksiä, niin kuin, jotka vaan niin kuin roikkuu, siellä hän viittaa just näihin taivaallisiin oikeussaleihin, jotka niin kuin roikkuu ja häälyy siellä niin kuin sinua vastaan. so many accusations that the accuser of the brethren has had against me. Ja että oli niin paljon niitä syytöksiä, mitä just täällä veljien syyttäjillä, eli saatanalla oli minua vastaan. And that were holding up my blessing. Ja jotka ikään kuin niin kuin pidättivät sitä niin kuin minun siunausta. My deliverance Taikka niin kuin minun vapautumista ja minun siunauksiani. and the things that God had for me. They Ja, were ja, being ja, held ja niitä asioita, mitä Jumalalla oli minua varten. up because there were accusations against me in the courts of heaven. Ja ne oli just näitä syytöksiä minua vastaan siellä taivaan saleissa tai valtaistuinsalissa. And whenever we received this revelation and we're able to start walking through the courts and going Ja sitten kun me saadaan tämä ikään kuin tämä ilmestys, ymmärretään tämä ja aletaan kävellä tästä taivaallisen oikeussalin läpi and praying, rukoillen, that was when my biggest breakthroughs happened. niin silloin se oli se hetki, kun minun suurin läpimurtoni tapahtui. Continue to happen. Ja jatkoi, ja se ikään kuin jatkoi, se niin kuin jatkuvasti se tapahtui, niin kuin se läpimurto jatkoi tapahtumistaan ikään kuin. And that's when I really started to get free from things that Ja I was silloin mä tosiaan niin kuin aloin todellakin vapautua niin kuin asioista. always trying to get rid of, that I was Niin always kuin asioista, mistä mä olin yrittänyt itse vapautua. praying, like, God, like, take this from me, and Ja joista mä olin rukoillut, että Jumala, ota nämä asiat pois multa ja help for people around me and ja for my auta ihmisiä ympärilläni family and for ja, reconciliation ja perhettäni. and all of Ja anna tulla se semmoinen sovitus. Ja, these things. And I have so many testimonies about the things that have come from that. ja sit mulla on niin moni todistuksia, että mitä tästä sit seurasi, että minkä läpi mä pääsin tai mitä tapahtui tämän jälkeen, jos mä nyt oikein ymmärsin. Just recently in our personal life, our Et juuri vähän aika sitten meidän henkilökohtaisessa elämässä business life, but also just like family and stuff. I ja mean, myöskin niin kuin perheen keskellä. just a quick testimony of Eli vähän, tai vielä nopea, lyhyt todistus. this is, my sister and I, we didn't talk for like 6 years, Sisareni ja minä emme puhuneet ehkä 6 vuoteen. and we were very, very close growing up. She's like a mom to Ja me olimme hyvin läheisiä ja hän oli niin kuin äiti minulle. me because I grew up without my mom. We grew up Ja- without ja- our mom. Ja koska meidän perheemme niin kuin, kasvoi ilman äitiä. My sister is just a really amazing woman, and she was Ja sisareni on todella upea nainen. always that way, and she was very much like a mother to me. Ja hän oli niin kuin äiti minulle. But being my sister, so the loss of that relationship was absolutely devastating. We just had a lot of different things going on, and Ja sit mä en ymmärtänyt tuota yhtä kohtaa, mutta hän sanoi, että heillä oli paljon asioita meneillään. I had fasted and I had prayed, and Ja mä paastosin ja rukoilin. prayed and I prayed and I prayed and I prayed Ja mä rukoilin for reconciliation. niin kuin sitä sovitusta. I wanted her in my life so bad. Ja mä halusin taas hänet niin paljon takaisin elämääni. And that was probably the biggest hurt as far as like relationships that had Ja se oli ehkä se kaikkein suurin kipu tai tuska, mikä mulla oli liittyen ihmissuhteisiin. broken down that I had. Niin kuin tällaisiin rikkimenneisiin ihmissuhteisiin. And God restored it. So Ja and Jumala niin kuin korjasi sen.
When I learned of the courts, I mean, Ja kun mä kuulin tästä taivaalliseen oikeussaliin menemisestä, the courts for her. Ja mä ymmärsin, että hän rukoili tämän niin kuin koskien tätä hänen siskoa. Times and went on in the courts on her behalf at God's lead. Niin, että kun minä olin siellä Jumalan oikeussalissa hänen puolestaan ikään kuin ja rukoilin hänen puolestaan, joo. You know, and who knows what that saved her from? I don't know what all of that was about. Enkä mä tiedä, mistä kaikesta Jumala hänet pelasti, en tiedä kaikki yksityiskohtia. This is when we weren't talking and I had a dream and I woke up and I just felt Mutta mä näin niinku unen ja sitten kun mä heräsin, God was saying pray for her. Jumala sanoi, että rukoile hänen puolestaan. And so I just remember like just being on my face in my living room just like crying out to the Ja mä muistan, että mä olin vaan niin kuin, lattialla ja niin kuin naamallani ja niin kuin kasvot lattia vasten ja mä vaan itkin. Lord and just going in and breaking off anything I could think of. Ja hän rukoili siis tämän siskon puolesta ja hän mursi kaikenlaista, mitä ikinä hänelle tuli mieleen. Ja, repenting on behalf of. Ja hän niin kuin teki parannusta, pyysi anteeksi ja katui niin kuin tämän siskonsa puolesta. You know, our family line and all ja sitten tämän sukulinjan puolesta. Things and then just out of Ja niitä asioita. Nowhere. When I actually kind of thought, maybe that just won't ja sit vaan niinku yhtäkkiä, kun hän ei ollenkaan edes odottanut, happen. Maybe this is just something that niin se tapahtui. You know, it's just maybe God doesn't want that relationship between us. Ja sit just kun hän oli sit ajatellut, mä ymmärsin tämän rukouksen jälkeen, että no ehkä Jumala ei sit vaan enää tarkoittanut tätä ihmissuhdetta niin kuin uudelleen, niin kuin, että se uudelleen tulisi vielä hänelle tai hänen elämään. Or I didn't know. And then it was out of nowhere. Ja sitten niin kuin ihan puskista. Like out of nowhere. You know, we run into each other. Me vaan juostiin toistemme luo. And it's at Walmart. Se oli jossain Walmartissa, eli täältä kaupan nimi Walmart. And then, like, we couldn't get away from each other. Me ei voitu päästä niin kuin hellittää otettamme toisistamme. We ran into each other at the me vaan juostiin toistemme luo. Then we ran into each other at the checkout. Ja me juostiin niin kuin toistemme luo siellä kassalla. Separate and we walk out to the parking lot and we ja were sitten me tietenkin vähäksi aikaa erottiin, että päästiin varmaankin kassan ohi ja sitten mentiin sinne parkkipaikalle. And so God's like, you're not leaving. Ja ikään kuin oliks ne niin kuin parkkeerannut vierekkäin ja sitten this parking lot until this is okay. And it ja sitten Jumala sanoi, että te ette poistu täältä parkkipaikalta ennen kuin kaikki on okei niin kuin teidän välillä. Just kind of an idea of kind of what that looks like. Elikkä tässä oli vaan nyt yksi tämmöinen idea, että miltä tämä voi näyttää, siis kun menee tänne Jumalan valta- tai oikeussaliin. Just a very, very small thing, but that's just one of the most exciting things for me. Niin, että tämä nyt oli tämmöinen pieni asia, mutta mulle tämä oli tosi niin kuin jännittävä asia. Personally, henkilökohtaisesti, siis varmaankin tämä siskon kanssa tämä, mikä tapahtui, restauraatio. I'm just kind of in awe of God every day of how he's brought that back together. And in a ja mä edelleen ihmettelen joka päivä sitä, että miten Jumala toi sen yhteen, niin kuin kokous kaiken yhteen taas. I'm in her life where I can tai että mä oon niin kuin tämän siskon elämässä. almost repay kind of what she did for me when I was little. Because now ja hän on niin kuin, hän sanoi, että olen kiitollinen siitä, mitä tämä sisko teki minulle, kun minä olin pieni. You kind of need somebody, you know. Koska sä tietenkin totta kai tarvit jotakuta. And that's a whole other story, but we won't se go on into taas, that. But se on taas anyway, toinen tarina, mutta joka tapauksessa. So I want to pray for you guys today. Ja nyt mä haluan rukoilla teidän puolestanne tänään. So I want to pray. I want to lead you through it. So what I'm going to have you do is just repeat after me. Et mä haluan niinku johdattaa teidät tämän oikeussalin läpi, mutta mitä mä haluan teidän tekevän, niin vaan niinku toistakaa mun perässäni. I think. Okay, so I'm not used to leading. Joo, mutta mä en ole niinku tottunut tähän ikään kuin rukouksen johtamiseen. Like group prayers or anything like that, but I'm gonna get used to it because I do mun täytyy tottua siihen. feel like it's something that we need, that people need, koska mä koen, että se on jotain, mitä me tarvitaan, mitä ihmiset tarvii nyt. and I do feel like that's something that God's wanting me to do. So I'm just Ja gonna be koin, että tää oli jotakin, mitä Jumala halusi, että mä nyt teen. Yeah. So
All right, here we go. Into the courts. No niin, nyt tässä me mennään taivaan oikeussaliin. So close your eyes. Eli sulje silmäsi. Here's the idea. So Ja close tässä on niinku idea. your eyes and envision when I'm speaking. Envision you're in a courtroom. Sulje silmäsi ja samalla kun tässä minä puhun, niin kuvittele itsesi sinne oikeussaliin. Allow God to take you into that courtroom. Ja anna Jumala viedä sut sinne oikeussaliin. So I remember when I first started doing it, I would visualize it. Ja kun mä ensin tämän tein, niin mä en visualisoinut tätä. I would visualize what was happening as I was going Ei kun itse asiassa mä ymmärsin, että hän visualisoi, joo. through it. Kun hän meni And sen a läpi. lot of those things God will just take over and he will show a lot of you actually what that room looks like. And so Jumala ottaa niin kuin hallinnan ja joillekin teistä, niin, jos mä nyt oikein ymmärsin, niin Jumala tosiaan näyttää teille sen ihan oikeastikin sen huoneen. bow your head, close your eyes. No niin, eli nyt sitten, ootteko valmiit? Sulkekaa silmänne. Don't peek, just kidding. But Älkää kurkkiko, no niin, ei hän vaan laski leikkiä. No mä nyt en voi sulkea silmiäni, koska mä seuraan tätä, mutta mä oon tässä rukouksessa mukana myös samalla. close your eyes. And and whenever I'll just let you know when to kind of start repeating after me. Ja mä kerron sitten, kun tulee se osuus, että voitte niinku toistaa mun perässä sen rukouksen. All right. No niin, Dear Heavenly Father, rakas taivaallinen Isä, we love you and we praise you and we worship you, Lord. me rakastetaan sua, me ylistetään sua. Me ylistetään sua. Father, we thank you so much for this amazing, incredible day. We thank you Me kiitetään sua tästä upeasta päivästä. for being the just judge and the Ja good kiitos siitä, että sä oot hyvä isä ja oikeudenmukainen tuomari. Father. We thank you that you are our friend and we thank you for Jesus, Ja me kiitetään siitä, että sä oot ystävä ja me kiitetään Jeesuksesta, who is our advocate. joka on meidän puolustusasianajaja. Thank you that nothing we go through in this life is alone. Father, we thank you for salvation. Ja me kiitetään siitä, että me ei olla missään oltu yksin, mitä me ollaan käyty läpi tässä meidän elämässä. We thank you for the Holy Spirit. We thank you for leading Ja me kiitetään pyhästä hengestä ja me kiitetään johdatuksesta, us and guiding us. We thank you for the people että sä tässä nyt johdatat meitä. that are going to be involved in this prayer. Father, we thank you for the deliverance that you're about to bring into their lives. Ja kiitos Isä niistä ihmisistä, jotka on nyt kytköksissä tähän rukoukseen, yhtyy tähän rukoukseen, että siitä vapautuksesta, minkä sä annat heille. We thank you for power. We thank you Me for kiitetään voimasta, authority. We thank me you kiitetään auktoriteetista for all of the gifts and the callings that are ja me kiitetään kaikista niin kuin, lahjoista ja kutsumuksesta. revocable, Father. We thank you that everything you've given us, no one can take that from us. We thank you that Isä, me kiitetään, että kaikki, mitä sä oot meillä antanut, niin kukaan ei voi sitä ottaa meiltä pois. the enemy, he comes to kill, steal, Et, destroy, but he cannot niin, et tosiaan, että vihollinen tulee varastamaan, tappamaan ja tuhoamaan, mutta hän ei voi, kill and he cannot destroy your people because we have hän ei voi, you. Because hän ei voi kuitenkaan tuhota sinun ihmisiäsi, koska meillä on Jumala sinut. you are great and you are mighty. Ja sä oot suuri ja sä oot mahtava. And we just thank you for that. We Ja thank you that no me kiitetään sua Jumala siitä. weapon formed against us shall prosper, Father. Jokainen ase, joka varallesi tautaan, on oleva tehoton, Isä. We just praise you. And Father, we just ask that Ja me vaan niin kuin ylistetään sinua. everybody that is on this video listening right now, Father, Ja me kiitetään kaikesta, jotka kuuntelee tätä videoa juuri nyt. that you would just enter them right now. Father, Että sä niin kuin saatat heidät sisään nyt Jeesuksen nimessä. we just ask for just wisdom and understanding as Ja we me pyydetään niin kuin viisautta ja ymmärrystä go through this. tämän So, läpi nyt tässä. Father, right now, we Isä, juuri nyt. just request an appointment within your court. Että me pyydetään, Isä, tässä vastaanottoa sun oikeussalissa. And Father, we come into the room of atonement, Lord, and we just repent. Ja me tullaan, nyt mä en tiedä mikä tää sana on, mutta johonkin tietyn nimiseen huoneeseen ja me kadumme. We repent for all of
of our sins, known and Me kadutaan kaikkia omia syntejämme, semmoisia, mitä me tiedetään ja mitä me ei tiedetä. unknown, every iniquitous structure, Father. Kaikkea sellaista vääryyttä tai, niin, mä en tiedä tota sanaa. We repent for all Baal worship. We repent Ja me kadutaan kaikkea Baalin palvontaa. for all fornication. We Me repent kadutaan kaikkea niin kuin haureutta. for all perversion. We Me repent kadutaan kaikkea perversiota. for malice, hatred, anger. Me kadutaan kaikkea niin kuin pahuutta ja vihaa. Father, we repent for lack of self-control. Isä, me kadutaan niin kuin tätä itsehillinnän puutetta. Repent for every time that we have slipped and fell and we have shamed you in any way that we have Ja Jumala, me kadutaan kaikkea sitä, kun me ollaan horjahdettu ja kaaduttu ja me ollaan niin kuin häpäisty sinua. wronged you in any way. Ja Father, mitä me ollaan tehty väärin sinua vastaan. we repent for stepping outside of our callings. We repent Ja Jumala, for me kadutaan niin kuin, kun me ollaan astuttu ulos siitä meidän kutsumuksesta. allowing ourselves to be beat down, Father, Ja and not Ja kun me ollaan annettu ikään kuin hakata itseämme niin kuin alas, getting back up. Father, we repent for eikä me olla, tarkoittaako se, että me ei olla puolustauduttu, nyt mä en tiedä ihan tarkkaan. coming into agreement with sickness and depression and oppression. Ja Jumala, me kadutaan, niin kuin, että me ollaan tultu niin kuin ikään kuin suostuttu tai ikään kuin menty tämmöiseen alle tai niin kuin suostuttu, myönnytty tällaiseen, niin kuin ja sitten hän luetteli niin kuin sairauden ja sorron ja alistamisen alle. Oppression. We repent and we come out of agreement, Father. Ja me tullaan pois siitä suostumuksesta niin kuin sen kanssa. Itse asiassa mä kelaan ja sanon uudelleen, koska mulla meni jotain ohi. Come into the room of atonement, Lord, and we just repent. We repent for all of show them the great garden. We repent for anything that our ancestors did that are holding up our blessings now, Father. We repent known every iniquitous structure, Father. We repent for all Baal worship. We repent for all fornication. We repent for all perversion. We repent for malice, hatred, anger. Father, we repent for lack of self-control. We repent for every time that we have slipped and fell and we have shamed you in any way, that we have wronged you in any way. Father, we repent for stepping outside of our callings. We repent for allowing ourselves to be beat down, Father, and not... Niin, eli että me pyydetään anteeksi sitä, että me ollaan sallittu, että meidät on hakattu maahan. Getting back up. Father, we repent for coming into agreement Ja eikä me olla noustu ylös. Ja me with sickness and depression. Niin just ja me sanoudutaan irti, että me pyydetään anteeksi, että me ollaan ikään kuin menty semmoisen masennuksen ja sairauden niin kuin myönnytty siihen ja niin kuin näin. And oppression. We repent and sorron. we come out of agreement, Father, with Ja me tullaan ulos sieltä myöntymyksestä tai siitä, missä me ollaan suostuttu witchcraft and niin kuin noituuteen ja velhouteen sorcery and black magic, Father. We ja mustaan makiaan. repent and we come out of agreement Me kadutaan ja me tullaan niin kuin siitä, mistä me ollaan ikään kuin suostuttu siihen, niin me niin kuin sanoudutaan siitä irti. with all profanity. Father, we repent and we come out of Mä en ymmärtänyt tota sanaa, että mistä me ollaan suostuttu johonkin. Mä en ymmärtänyt sitä sanaa. agreement with every sin in our family line, Father. We Niin, ja me sanoudutaan irti kaikesta, mistä me ollaan ikään kuin myönnytty tällaisiin synteihin, mitkä kulkee meidän suvussa. repent for all of the sins in our family lines, Father, going Ja me kadutaan kaikkia niin kuin niitä syntejä, mitä on ollut tai on niin kuin meidän sukulinjassa. all the way back to the garden. Ihan sinne Edenin puutarhaan asti taaksepäin. Repent for anything
that Ja me kadutaan kaikkea, our ancestors did, mitä meidän esi-isämme tekivät, are holding up our blessings now. mitkä ikään kuin nyt pitävät, niin kuin, ikään kuin pidättävät niitä meidän siunauksia. Father, we repent for any time that we robbed you, for not Ja paying Isä, me kadutaan niin kuin sitä, että joka kerta kun me ollaan varastettu sinulta tithes or offering. meidän uhrilahjoissa tai kymmenyksissä, Father, we repent for Isä, me kadutaan, any time that we led anybody astray, Lord. kun me johdettiin joku harhaan, niin me kadutaan sitä. Repent. Me And Father, we kadutaan, Isä. just come out of agreement with all of those things. Ja me tullaan niin kuin ulos ja sanoudutaan irti kaikista näistä asioista. Father, we just come into the room of records. Ja me tullaan, Isä, nyt siihen ikään kuin näiden asiakirjojen huoneeseen tai niin, records. No mun mielestä se on niin kuin semmoinen, missä on ne asiakirjat tai faktat, semmoinen joku huone. And Father, we just ask that everybody on this call, Father, Ja mä that pyydän, että kaikki tässä niin kuin, ikään kuin, jotka nyt kuuntelee tätä videoa, with their agreement, Father, that their books would be opened. niin heidän suostumuksellaan, niin Isä, mä pyydän, että avaa heidän kirjansa. And Father, that you would read from their books Ja to että sä luet heidän kirjoistaan them. And heille. Father, you would begin to show them the great and mighty things that you have for them, Lord. Ja että sä voisit alkaa näyttää heille niitä suuria ja valtavia asioita, mitä sulla on heidän varalleen. And Father, we ask that you would show us all of the ways that we have been hindered. Ja Father, Jumala, that näytä meille kaikki ne tavat, millä tavalla me ollaan oltu estettyjä. you would give them visions, that you would give them dreams, Father, that you would allow them Anna heille näkyjä, anna heille unia, to see anna heidän nähdä, what is in the book that you have written about their life, Father, the että mitä on siellä kirjassa, minkä sinä olet kirjoittanut heidän elämästään. works that you planned beforehand, that they Että mitä on ne sun teot ja työt, mitä on ikään kuin jo edeltä valmistettu heitä varten. may walk in them. Että että he voisivat kulkea niissä. Father, we ask that you would reveal to us Että the things that Isä, mä pyydän, että sä paljastat meille, are within our family lines that are holding us back, Father, that are että kaikki semmoiset asiat, mitkä on siellä meidän sukulinjassa, mitkä ikään kuin pitää meitäkin, ikään kuin pidättää meitä jollain tavalla. holding back our finances, that are Mitkä ikään kuin pidättää meidän niin kuin meille kuuluvia rahavaroja, holding back our gifts, taikka meidän lahjoja, that are holding back people from meeting their kingdom spouses, Father. taikka se, mitkä voi estää niin kuin ihmisiä tapaamasta niitä heille kuuluvia niin kuin näitä kingdom spouses, eli näitä puolisoita, mitä Jumala on tarkoittanut. And Father, right now we just release that. We release the kingdom spouse. Ja Isä, tällä hetkellä niin me vaan niin kuin, nyt me vapautetaan niin kuin release, eli me vapautetaan, lasketaan irti Lord, we release nämä kingdom spouses, eli nämä Jumalan valtakunnan puolisot. the finances. We Ja release me päästetään vapaaksi ja irti myöskin nämä rahavarat. the callings. We release the Ja me päästetään irti myöskin nämä kutsumukset. gifts. We release Ja olisikohan sanonut myöskin ne lahjat. everything that has held anyone back. Ja me vapautetaan ja päästetään irti kaikki, mikä on ollut pidätettynä. Father, also right now, Nyt we just myöskin. repent and we come out of agreement with abuse. Ja nyt Isä myöskin, niin me kadutaan ja me tullaan ulos niin kuin hyväksikäytöstä. Lord. Father, right now, there are so many people who have their roots in abuse. Isä, mä tiedän, että on niin monia ihmisiä, joiden juuret on siellä hyväksikäytössä. Who were abused as children, Father. Jotka ovat niin kuin hyväksikäyttäneet lapsia. Tai sit hän sanoi, jotka ovat hyväksikäyttäneet Jumala sinun lapsiasi. And Lord, right now, we just repent Nyt Isä, niin me niin kuin kadutaan. we repent on behalf of the person who abused us. We repent on Isä, me kadutaan sen henkilön puolesta, joka meitä hyväksikäytti. their behalf, Father. We Me kadutaan hänen puolestaan, Isä. ask that you would
forgive them. Ja me pyydetään, Isä, että anna heille anteeksi. And Father, we forgive every Ja Isä, me annamme anteeksi. who has hurt us, harmed us, and betrayed us. Kaiken sen, miten hän käytti meitä hyväksi ja miten hän petti meidät ja hän valehteli meille. Forgive the abusers. Ja niin kuin, anna anteeksi näille hyväksi käyttäjille. And Lord, we just ask that everything that attached to us through that Ja Isä, me pyydetään, että kaikki, mikä ikään kuin meihin siirtyi tai niin kuin mitä meihin tuli abuse, liittyen tähän hyväksikäyttöön, everything that came in through that, mitä tuli niin kuin sen kautta, through that trauma, sen Father, trauman kautta. I ask that you would send fire of the Holy Spirit on Mä that. pyydän, että Isä, lähetä sun Pyhän Hengen tuli siihen kohtaan. Father, that you would burn up all of that pain, that you would burn up all of that trauma, Father, and that you would Ja Jumala, polta kaikki se tuska ja kaikki se trauma pois niin kuin sillä tulella. heal it. Father, that you would judge the spirits that Ja Jumala, tuomitse ne henget, came in through that, jotka tulivat sen kautta, through those incidents, Father. niiden tapahtumien kautta. And Father, that you would judge them and that you would remove them from that person right now. Niin, että sä, Jumala, tuomitset ne henget ja poistat ne siitä henkilöstä nyt In the name of Jesus, and that Jeesuksen nimessä. you would heal them. Ja että sinä parannat heidät. You would heal them immediately, that you would Jumala, paranna heidät heti, välittömästi. heal their life, that you would Paranna heidän elämänsä. bring their life back together and make it whole Ja laita heidän elämänsä taas kasaan, niin kuin tee se ehjäksi again in Yeshua's name. Jeesuksen nimessä. And Father, we just also, Father, everyone who's experienced cheating, Ja Isä, mä pyydän, että jokainen, joka on kokenut pettämistä, Father, everybody who's been cheated on by a spouse, who's been cheated Isä, jokainen, joka on kokenut pettämistä puolison taholta, on by a boyfriend or a girlfriend, taikka poika- tai tyttöystävän kautta, Father, who's just experienced that deep betrayal, joka koki sen valtavan niin kuin sen petoksen. Father, that is so deep and it's so hurtful. Ja se on niin syvä ja niin kuin semmoinen kivulias, tai että se sattuu niin paljon, Father, they don't really know how they're going to go on. eikä he tiedä, että miten he pystyvät niin kuin jatkamaan tästä eteenpäin. Father, we just repent on behalf of that person. Me, Isä, me kadutaan sen henkilön puolesta, Who did that? joka teki sen. Who was the cheater? Kuka oli se pettäjä. Was the person that was unfaithful, Father? Ja sen henkilön puolesta, joka oli uskoton. You are faithful. Koska We sinä olet, Jumala, uskollinen. know that men are flawed. And Father, we Ja repent me on behalf tiedetään, Isä, että ihminen on täynnä niin kuin vikoja ja virheitä. of that person and we forgive them, Lord. Mutta Isä, me rukoillaan tämän henkilön puolesta ja pyydetään, että sanat anteeksi sille. Tai itse asiassa mä kelaan, koska mulla meni vähän ohi. Go on. Father, we just repent on behalf of that person Niin, eli me kadutaan tämän henkilön puolesta, did that, joka teki who sen. was the cheater, Joka who oli se was the pettäjä. person that was unfaithful, Father. No, tämä jo You are suomeksi. faithful. And we know that men are flawed. And Father, we repent on behalf of that person and we forgive them, Lord. Niin, eli And me Father, kadutaan tämän henkilön puolesta ja me annetaan heille anteeksi. we repent and Me we come kadumme out of agreement with that. ja me tullaan, niin kuin me sanotaan, irti tästä. And Father, we ask that that cycle in our lives be broken once and for all. Ja me pyydetään, Isä, että sä murrat tämän kehän meidän elämästä nyt lopullisesti Jeesuksen All nimessä. in the name of Jesus. And Father, we thank you. Isä, me vaan kiitetään sinua. And Father, we ask that you would judge those spirits of Ja mä pyydän, Isä, että sä tuomitset ne henget, adultery, Father, nämä niin kuin aviorikoksen henget of lust and of ja himon ja perversion henget. perversion, and every spirit that is come in through that, Father. Ja ne kaikki ne henget, jotka tulee tämän kautta. We ask that you would judge them, Father, and that you would remove them from your Ja me pyydetään, Isä, että Jumala, että sä tuomitset ne people right now, and that sä niin kuin, hetkinen, nyt mun täytyy taas kelata.
thank you. And Father, we ask that you would judge those spirits of adultery, Father, of lust and of perversion, and every spirit that is come in through that, Father. We ask that you would judge them, Father, that you would remove them from your people right now. Niin, että me pyydetään, että Jumala, että sä poistat ne sun omistasi nyt juuri, ja että sä tuomitset nämä henget. And that you would set them free. Ja että sä vapautat heidät, siis nämä ihmiset. And that you would heal that place, every ja että sä parannat sen kohdan. That was left from that person being hurt, being left. Mikä jäi näihin ihmisiin kun tämän jälkeen. Being chosen by somebody being chosen over them. Father, people who had commitments broken to them, Father, of agreement with that. And Father, we ask that that cycle in our lives be broken once and for all in the name of Jesus. And Father, we thank you. And Father, we ask that you would judge those spirits of adultery, Father, of lust and of perversion, and every spirit that is come in through that, Father. We ask that you would judge them, Father, that you would remove them from your people right now, and that you would set them free, and that you would heal that place, every wound that was left from that person being hurt. Ja että sä parannat joka ikisen haavan niistä henkilöistä, joita haavoitettiin. Left. Ja jotka jätettiin. Chosen by somebody being chosen over them. Ja jotka joutuu kokemaan sen, että joku toinen valittiin heidän sijaan. Father, people who had commitments broken to them. Ja nämä ihmiset, joiden kun toiset ihmiset rikkovat sitoumuksiaan niin kuin heihin, niin paranna nämä ihmiset. Father, we ask that you would just heal their heart, their mind, their wills. Jumala, paranna sä vaan niin kuin heidän sydämensä, heidän mielensä. Emotions right now. Ja heidän tunteensa juuri nyt. Jeesuksen nimessä. And Father, right now we just ask that you would. Ja me Isä, me pyydetään nyt että sä restore your people, Father. Että sä restauroit sun ihmiset, Isä. And Father, we repent for anything that is holding back kingdom spouses, Father. Ja me kadutaan kaikkea, Isä, mikä voi ikään kuin pidättää nyt niitä sun tarkoittamia puolisoita. Father, we repent for being double-minded. Me kadutaan sitä, että me ollaan oltu niin kuin tämmöisiä, tämä sana on kaksimielisiä tai tämmöisiä niin kuin kahtaale horjuvia. We repent for having one foot here in the world and one foot in you and in the world. Ja Isä, me kadutaan sitä, että meillä on ollut toinen jalka maailmassa ja toinen jalka niin kuin tässä sinun sanassasi. And Father, we just ask for your highest and your best. Ja me pyydetään Jumala niin kuin sitä korkeinta ja sun parasta meille. Father, and just repeat after me. Ja nyt hän pyytää, ja nyt niin kuin, toistakaa minun perässäni. Repent and we come out of agreement with the curse word. Ja me niin kuin, sanoudutaan irti. We've spoken over ourselves. Niin, kaikista tämmöisistä sanakirouksista, mitä me olemme puhuneet itsemme ylle. That nobody will ever love me. Että kukaan ei koskaan tule rakastamaan minua. Or that I hate myself. Tai että minä vihaan itseäni. That I'm ugly or I'm fat. Että minä olen ruma, minä olen lihava. Or you know, everybody in my family is alone or gets divorced. Tai jokainen minun perheessäni on tämmöinen yksinäinen tai vaan yksin tai sitten he eroaa. Father, every contract that we have. Ja kaikki tämmöiset sopimukset, mitä me ollaan tehty meidän niin kuin tämän veljen syyttäjän, eli siis saatanan kanssa. Ja miten me ollaan tosiaan niin kuin kirottu itseämme. Me kadumme, Isä. Ja me sanoudutaan irti niin kuin siitä nyt Jeesuksen nimessä. And Father, we just ask that you would heal that place. Ja me pyydetään, Isä, että paranna se paikka. We ask that every spirit that attached to us through those words, through us. Ja Isä, mä pyydän, että kaikki ne henget, jotka on ikään kuin kiinnittynyt meihin näiden sanojen kautta, Cursing ourselves, Father, that you would kun me ollaan kirottu itseämme,
Judge those spirits and they would be removed from us Ja nämä immediately. tämmöiset ikään kuin tuomitsevat henget, niin että sä vapauttaisit ne meistä nyt. Father. And Father, in the place of that curse, we bless it. Ja Isä, me sanotaan, että sen jo kirouksen paikkaan, niin me lausutaan siunaus. Me rukoillaan nyt siunaus. We bless them, Lord. We Me bless siunataan niitä, Jumala. every person that's listening right now. Joka henkilö, joka tätä nyt kuuntelee, We bless that area of me siunataan sitä aluetta your life. meidän elämässämme. Instead of curse, we send Niin, sen kirouksen sijaan me lähetetään siunaus. blessing. Father, we bless them. Me siunataan niitä. Father, we ask for abundance, Isä, me pyydetään runsautta, yltäkylläisyyttä, for peace, rauhaa for love to be ja rakkautta. released to your people, Father. Niin, että sä vapautat nämä niin kuin sun omilles, Isä. They can't go on this journey alone. They need you. Että he ei voi kulkea tätä matkaa yksin, että he tarvii sinua. And they need support and they Ja need he tarvii tukea help, Lord. ja he tarvii apua. Father, we just ask for Isä, me vaan pyydetään, families to be restored. että sä restauroit perheet. Father, we pray right now and just repeat Ja me rukoillaan juuri nyt, ja nyt sä voit taas toistaa perässä. after me, Father. We repent Me kadumme, for dishonoring our father että kun me ei olla kunnioitettu meidän isää ja äitiä. and our mother. Father, so many people were abandoned by their Että Isä, että niin monet ihmiset on vanhempiensa hylkäämiä. fathers and their mothers. Äitiensä ja isiensä hylkäämiä. Father, and it leaves such a scar. Lord, Ja you know se- everybody's Ja sä tiedät, Jumala, tai näet jokaisen sydämen, että se jättää niin valtavan arven. heart. You know the things they've gone through. Ja sinä tiedät, Isä, ne asiat, mitä he on käynyt läpi. In your word it says that you will never leave us and you will never forsake us. And when Ja sinun sanassasi sanotaan, että sinä et koskaan jätä etkä hylkää meitä. your mother and your father forsake you, I will be with you. Että vaikka isäsi tai äitisi sinut hylkäisi, niin minä olen sinun kanssasi. It's true, and I thank Ja you se on totta, ja minä kiitän sinua. for your words. Thank sinun you that you are sanoistasi. truth. Kiitos, Isä, sinun totuudestasi. Father, right now, Isä, juuri nyt we forgive me annamme anteeksi our parents. We forgive our vanhemmillemme. Me annamme anteeksi. father, and we forgive our mother. Me annamme anteeksi isällemme, me annamme anteeksi äidillemme. All of their shortcomings. Kaikki ne heidän niin kuin virheensä, erehdyksensä. Every time they were not present, Joka kerran, kun he ei olleet läsnä. every time they cursed us with their words, Ja joka kerta, kun he kirosivat meitä sanoillaan. every time they were insensitive to our needs, every Ja joka kerran, kun he eivät olleet herkkiä meidän tarpeillemme. time they didn't make sure the light bill was paid, every time Nyt mä en tiennyt, mitä toi äsken oli, että joka kerta, kun se oli joku laiminlyöti. they didn't support us or Joka kerta, kun he eivät tukeneet meitä encourage us tai rohkaisseet meitä treat us as though we were beloved tai eivät kohdelleet meitä niin kuin, että me olisimme rakkaita. and as though we were an arrow in their quiver. Father, they treated Eivätkä us like he ikään kuin kohdelleet meitä niin kuin me olisimme niitä nuolia heidän viinessään, we were a curse. vaan sen sijaan me oltiin kirottuja. And Father, we just repent on their behalf, Father. Ja Isä, me tässä nyt niin me kadumme heidän puolestaan. We repent for them Me kadumme heidän puolestaan, because they didn't know what they were doing. koska he eivät tienneet, mitä he tekivät. And even if they knew what they were doing, we Ja- still repent on Ja their vaikka he olisivat tienneetkin, mitä he tekevät, niin me silti kadumme heidän puolestaan. behalf. And we repent on behalf of the bloodline Ja me kadumme myöskin tämän meidän verilinjan puolesta. that came through because they Se, learned että mitä kautta se tuli, how to act that way from someone. koska sellainen käytös tuli niin kuin, ikään kuin jonkun kautta. So Father, we repent for their father and Niin me sen tähden niin kuin kadumme myöskin heidän isän their mother going all the ja heidän äitinsä niin kuin puolesta ja et mennään niin kuin taaksepäin siellä sukulinjassa, way back to the garden. niin sinne Edenin puutarhaan asti.
Father, we ask that the curse of parents not being good parents because Ja Isä, me pyydetään, että tämä kirous, että kun vanhemmat ei ole hyviä vanhempia, niin tämä kirous, cut off from everybody's family line niin Isä, murtuko se kaikkien niin kuin sukulinjasta. right now in the name of Nyt juuri Jesus. Jeesuksen We nimessä. cleanse those bloodlines in Ja me niin kuin puhdistetaan nämä verilinjat tai sukulinjat Yeshua's name. Jeesuksen And nimessä. Father, we repent for them. We Ja me Isä, me kadutaan heidän puolestaan. repent and we break off every curse, Father, every Ja me curse that was murretaan kaikki kiroukset, spoken out against your people jotka on puhuttu sinun omiasi vastaan. from their parents and Niin kuin ikään kuin, että nämä vanhemmat on puhunut, vice versa, Father. We tai turn those päinvastoin. curses into blessing. We bless Että me muutetaan nämä kiroukset siunauksiksi. those relationships. We bless that person, Father. Me siunataan näitä ihmissuhteita ja me siunataan näitä ihmisiä. Send blessings in over those curses, Father, Ja right me lähetetään nämä siunaukset näiden kirousten tilalle. now. Jeesuksen And nimessä. Father, we ask for a healing and a restoration in Ja your Isä, me pyydetään niin kuin parantumista ja restauraatiota people. sun So, ihmisille. Father, we repent Me kadutaan. and we just ask that you would heal the hearts and minds of everybody Ja me pyydetään, että sä parannat niin kuin sydämet ja mielet kaikilta niiltä, jotka tätä kuuntelee. listening to this video right now. Jotka kuuntelee And tätä juuri Father, nyt. we declare within your courts that we will honor Ja Isä, me julistetaan täällä sun oikeussalissa, our mother and father no matter what they're like. We will honor them. Because it says että me kunnioitetaan isämme ja äitiämme huolimatta siitä, että minkälaisia he ovat. in your word that if you honor your mother and father, you will have a long life. Koska Raamatussa sanotaan, että kunnioita isäsi ja äitiäsi, että kauan eläisit maan päällä. And Father, we just thank you for your commandments. We thank you for your Isä, me kiitetään sua sun käskyistä words. We thank you that because of that we know how to live. ja sun sanasta, koska sen tähden me tiedetään, miten meidän kuuluu elää. And Father, we just ask that Ja Isä, me this pyydetään, small prayer, Father, will have a big impact. että tällä pienellä rukouksella olisi valtava suuri vaikutus. And that some of those root things will be uprooted for people, Father, who cannot see a way to get past it. Ja Isä, että jotkut näistä semmoisista asioista ikään kuin otetaan juurineen pois niiden ihmisten elämästä, mitä niin kuin pitää ottaa, minkä yli he ei ole vaan tuntunut millään niin kuin pääsevän elämässään. Father, we ask for a deliverance, for you Isä, to me bring pyydetään sulta niin kuin vapautusta. your people and a knowledge and an understanding of your courts. Ja sitten sitä ymmärrystä ja ilmestystä tähän, niin kuin, mitä tämä tarkoittaa koskien tätä oikeussalijuttua. And Father, right now, Ja Isä, juuri nyt. we just ask for blessing, Lord. Ja me vaan pyydetään siunausta. Bless these people. Siunaa näitä ihmisiä. Bless your name. Siunaa heitä sinun nimessäsi. And Father, we just bind up and we break off all witchcraft curses, Ja Isä, me sidotaan ja me murretaan kaikki tämmöiset noituuden kiroukset. hexes, vexes, voodoo, Ja sitten hän luettelee, mä en edes osaa suomentaa näitä kaikkia, mutta kaikkea voodoot ja kaikki mahdolliset noituuden ja velhouden tämmöiset kiroukset. voodoo incantations, black magic, word curses, chants, and Kaikki loitsut ja mustamagiat ja rituals that have been rituaalit, done against your people, Father. mitä sinun omiasi vastaan on tehty. We break that off of them and we turn Ja it me murretaan se heidän yltään. against the sender's head. Ja me niin kuin, että kääntykö ne niitä lähettäjiä vastaan 100-fold until they repent in the name of 100-kertaisina, kunnes he niin kuin, katuvat Jesus. Jeesuksen And nimessä. Father, we just ask that Isä, me you pyydetään, would comfort your people today, että sinä voisit lohduttaa omiasi Lord, and that you would bring them into a deeper understanding of you. ja voisit tuoda heidät syvempään ymmärrykseen sinusta. And Father, we just bless everybody's finances, Father. Ja Isä, me nyt siunataan jokaisen niin kuin, rahat tai varat. We bless everybody's families, Lord. Me siunataan jokaisen perheitä, Herra. And we just bless everyone to walk into their callings right now. Ja me siunataan jokainen niin kuin, astumaan siihen kutsumuksensa nyt. And Father, right now, we ask that everybody's book that was open today, that book remain.
Ja Isä, me pyydetään, että jokaisen kirjan, joka tänään avattiin, niin että se pysyy niin kuin auki. Open. And Father, that the enemy would not be able to write anything in it, Father. Ja että vihollinen ei pysty kirjoittamaan sinne mitään, Pure and it would be holy. vaan että ne olisivat puhtaita ja pyhiä ne kirjat. Father, any accusations coming from your throne room, Ja kaikki tämmöiset niin kuin syytökset, jotka tulee sieltä taivaan oikeussalista, from the accuser of the brethren niin kuin veljen syyttäjältä, against your people, Father, we say, yes, we're niin kuin meitä sinun omiasi vastaan, niin me sanomme, guilty. että me olemme syyllisiä, We repent. mutta me kadumme. Father, we cover that under the blood in Yeshua's name. Ja me peitetään se Jeesuksen veren suojaan. And Father, right now we just seal this word Ja Isä, me juuri nyt me vaan niin kuin sinetöidään tämä sana blood of Jesus. Jeesuksen And we verellä. thank you and we praise you. In Ja me Yeshua's kiitetään sua ja ylistetään sua. name, amen. Jeesuksen nimessä, aamen. Okay, so I don't know how wonderful that was, but En tiedä kuinka ihana tai ihmeellistä se oli, mutta it was very powerful. So, se oli aika voimallista tai voimakasta. again, new to just kind of praying with everyone, but we really Että oli oikeastaan tällaista aika uutta niin kuin rukoilla ihmisten kanssa. felt led that that was what needed to happen Mutta mä koin, että Jumala johdatti, että piti niin kuin tehdä today. tänään. And so I pray that this blesses everybody Ja that rukoilen, että siunaa jokaista, hears it. joka kuulee tämän. So when I closed my eyes, those are just the things that I saw. Those were just Ja kun mä suljin silmäni, niin noi oli vaan niitä asioita, mitä minä näin. the things that I felt prompted by the Ja mitä minä koin, Holy Spirit to address. että niin kuin Pyhä Henki halusi, että minä sanon. And that is just kind of what going into the courts looks like. Ja tämä on just se, että miltä se näyttää, kun menee sinne Jumalan oikeussaliin. I hope everybody was able to see things Ja uskon, että toivon, että jokainen näki jotakin asioita for themselves, that niin you kuin were itselleen tai niin kuin itseään koskien. able to get deeper revelation. Ja voi sitten saada niin kuin vielä sitä syvempää ilmestystietoa. A lot of times in those moments, God will just show you glimpses of things. Et monesti niin kuin niinä hetkinä niin Jumala näyttää niin kuin meille semmoisia niin kuin välähdyksiä jostain asioista. Especially if you are in that place where you're still needing a lot of deliverance, Et jos sä oot vielä sellaisessa paikassa, että sä tarvit vielä paljon vapautusta. you just had never got to that root of where Et jos et ole koskaan ikään kuin vielä mennyt sinne juurille, asioiden juurille. did that come from. Että mistä nämä tulee nämä asiat. You always have to go to the root of it. You can Et sun täytyy niinku tosiaan aina mennä sinne juurille. get the low-hanging fruit and you can skim Että sä voit niinku tietenkin niitä, mitä hedelmiä siitä tulee, niin ikään kuin niitä lehtiä, oksia, karsia tai hedelmiä niinku ottaa pois surface, but you're always going to have niinku pinnalta, mutta sinun aina täytyy those issues come back up. niinku mennä sinne juurelle tai muuten ne aina sieltä ilmestyy uudelleen esiin. But whenever you find the root of it, which when you Mutta kun sä löydät sen juuren go in the courts and you can ja kun sä niin meet sinne Jumalan oikeussaliin, go into I can't even think of what it's called right now, but it's a different room within the courts. But ja kun sä meet sinne, niin sit hän sanoisi, hän ei ensin muistanut sen nimeä, mutta sitten hän muisti, että se on se neuvotteluhuone. basically we're into the council. And you go into the council of the Lord and you sit in Niin his kuin meet Herran neuvotteluun. presence and he'll show you glimpses of Ja sit sä meet ja istut hänen kanssaan ja hän näyttää sulle välähdyksiä things whenever you're praying asioista, aina kun sä rukoilet. for certain things to come to pass or for deliverance. Niin kuin sitä vapautusta tai että jotkut asiat menis ohi tai pääsisit niiden läpi. From things. And so when you're seeing little things like that, Ja kun sä näet sellaisia pieniä asioita, don't discard it. että älä niin kuin, älä tee niin, että sä et niin kuin noteraa niitä ollenkaan, vaan rukoile. Into it because those are the things he's really wanting you to work through. Koska sitten ne on niitä asioita, kun hän haluaa, että sä tosiaan niin kuin teet työtä ja käyt niitä läpi. So he can deliver you, so he Hän can voi vapauttaa sinut bring you into new places ja hän voi tuoda sinut uusiin paikkoihin. and let you really thrive into this new season. Ja So että hän voi antaa sinut todella niin kuin kukoistaa tässä uudessa aikakaudessa. I hope this was a blessing and Toivon, että tämä oli siunaus. I thank you for everybody that clicked.
Kiitän jokaista, joka klikkasi tätä videota. This video. I thank you for everybody that is Ja kiitän kaikkia, subscribed jotka and on tilanneet tämän kanavan. like it and share it. Ja pidä tästä ja jaa se. If you feel that this would be a blessing to somebody else. And thank Ja you so jos much, sä koet, että tämä voisi olla jollekin siunaus. Ja guys. I'll talk to you soon. olisiko hän sanonut, että Jumala siunatkoon teitä ja jutellaan taas pian ja hei hei. Joo, elikkä joo, tää oli nyt se tämä rukous. Ja sähän voit nyt vielä, kun mä nyt vaan käänsin, mutta sähän voit nyt tätä videoa tässä, taikka sitten tätä alkuperäistä englanninkielistä, niin aina uudelleen ja uudelleen, niin kun sä koet, että sun pitää rukoilla taas jotain, niin mennä sinne Jumalan oikeussalle ja rukoilla sen naisen opastuksella tai hänen kanssaan niin kuin sen aina uudelleen. Ja okei, tosiaan niin mä koen, että oli tosi tärkeä. Mä uskon, että varmaan me vapaudutaan tosi paljon myöskin just tämän rukouksen kautta. Ja mitä sitten me voidaan tätä myös itse tehdä yksin kotona niin kuin ikään kuin vastaavan periaatteen mukaan, niin kuin tässä oli tavallaan se periaate esitettynä, ja miten Jumala meitä itse kutakin johdattaa. Mutta tosiaan olkaa siunatut.